Tänään tehdään juusto kapris lihapullia ja aina kun tehdään oikein tosi laadukkaita hyviä lihapulleja, niin kannattaa muistaa, että sipuli kuulottaa. Se voi pannulla kuulottaa pienessä tilkassa öljyä tai sitten vielä helpompi tapa laittaa se tuonne mikroon hetkeksi. Saadaan sipulista vähän makeampia ja samalla se rikki poistuu siitä, niin se on huomattavasti miellyttävämmän makuinen tuo lihapulla. Sillä aikaa kun sipulit pehmenee, mulla on täällä korppujauhe ja vesi jo turpoamassa ja johon mä lisään sitten jauhelihan mausteita, käytetään pizzamaustetta. Sitten kaprismarjat, ihan kevyesti veitsellä vähän leikkasin niitä pienemmäksi vielä. Ja sitten yksi kananmuna. Ja tästä nyt ei puutu sitten muuta enää kuin tämä sipuliseos, joka täällä oli. Eli tämä lisätään vielä tänne mukaan ja sen jälkeen sekoitetaan ja vaivataan riittävän paljon, niin silloin sitten lihapullasta tulee kiinteä ja hyvä ja se ei halkeile sitten se kypsymisen aikana. Me tehdään sitten pullat ja idea on sellainen, että vähän öljytyin sormin, tai voitte kastaa veteen ihan kumpaan vaan, niin muotoillaan nämä pyörykät, jonka jälkeen tänne sulatejuusto palan laitetaan tänne keskelle. Tuosta suljette vielä vähän tuota reunaa ja tämän jälkeen laitetaan sitten tänne uunipellille ne, jonka jälkeen tietysti sitten uunissa kypsennetään herkulliset hyvät lihapullat. Nyt on pullat täytetty ja 225 astetta on uunin lämpötila, sen 15 minuuttia, jonka jälkeen sitten viimeistellään vielä tämä annos perunasosella. Mä käytän nyt tällaista pakaste perunasoseainespussia ja tästä on helppo tehdä herkullinen hyvä perunasose. Lihapullat on lautasella ja mä tein aika tämmösen reilu annoksen. Nyt on kokkipojalla pikkasen nälkä. Perunamuusi tai sose, miten nyt kukainenkin nimitystä haluaa käyttää, niin sopii aina. Ja sitten vähän vihreä salaatti. Mulla on tämä Provence Mix, joka on ihan valmis salaatti. Se on pesty, puhdistettu. Suoraan voitte täältä pussista ottaa ja käyttää. Ja mitään muuta kuin pieni loraus oliiviöljyä pintaa. Ja tää on valmista kauraa. Ja huomenna sitten me päästään taas leipomaan pizzaa, kun perinteinen pizzakokki Stefano astuu taas kehiin. Nähdään silloin. Moi moi! To be continued.